Se on kuulkaa maanantai 22. päivä huhtikuuta. Tervetuloa seuraamaan mun maideita, mikä vahingossa on pakko kuvata, koska Venla kuvasi ton aamuisen klipin, kun mä nukun Launon kanssa. Mut Venla lähti töihin, piti kuvata sekin, että se vilkutti, hei hei. Mä heräsin melkein saman tien, kun Venla lähti. Ja nyt, koska eilen ostin kofeiinitonta kahvia, niin ai että sitä saa. Se on toi Paulikin Los Angeles kahvi. Ei muuta kuin sumpit tippumaan ja nauttimaan ja potkimaan sitä päivää pussukoille. Kuumaa ja tää on helkkari hyvä, tää Oddly Goodin Salted Caramel. Ja ei oo todellakaan mikään mainos. Juuso Janhunen, jos Juuso katsot tätä Jude, niin sinulla oli vaikutusta. Osasit vaikuttaa minun oikein. Tää on helkkari hyvä. Suosittelen. Jos dikkaatte siis kauramaitoa tai käytätte kahvin kanssa kauramaitoa, niin oikeesti testiin. Toimii. Influencer kuvituskuva, kun minä tässä istun, vedänpä täältä. Sitten on niin kovaa jäppäämistä, että mun on pakko tähän, meillä on mitään voice-overi tähän, koska tuo on niin masentavan kuulonen, että jos sä olisit kuunnellut sitä oikeesti, niin sä et olisi varmaan jaksanut edes katsoa tätäkään videota tänne asti. Sitten kun ollaan saatu mahdollisimman hienot esteettiset kuvituskuvat tuonne kuvattua, niin sitten muuta kuin kahvikuppi messiin työpisteelle ja no heiluttelin siinä hetken aikaa käsiä, mutta sitten menin hakemaan maailman parasta tuorepuuroa. Venla tekee maailman parasta tuorepuuroa. Kato tätä, god damn! Tää on ihan saakelin hyvää. Kyllähän tossa kelpaa. Ei muuta kuin lusikka messiin ja totta kai kuvituskuva, kun mä kävelen tonne mun työpisteelle. Siitä vielä hillon 0.5 zoomilla kuvattua klippiä. Ja nyt vähän esitellään kanssa tätä puuroa. On hyvä. Ja sitten vaan mentiin meetingkiin ja mu bien. Valitin mä ihan kohtuu tehokasta ajoa tossa ja nyt koska voin, niin otan pienen breikin tässä. Yritän olla ottamatta päikkäreitä, vaikka se onkin ihan hyödyllinen juttu, niin katsotaan tyyliin jotain Race Across the World Suomeen, jos mä saan vaan tän netin toimii ja sen jälkeen sit lähdetään vähän kymille jalkapäivää tekemään. Ja ne, ketkä on seurannut mua Instassa hetken aikaa, tietää, että tää netti ei toimi mulla täällä Iisalmissa, ei sitten millään. Sitten oli joku tämmönen Gainomax, joku BCAA-juoma, ei ollut kovin hyvää. Ja sittenhän tämmönen hauska pieni voiceover, koska tuo salilla ei saa kuvata, niin joten selitän tässä nyt vähän nopeasti silleen. Tässä niinku hauskaa kuvaa, mutta joo, oli jalkapäivä ja jumalauta, kato tää seuraava klippi, meinasin kuolla oikeesti. Jalkapäivät. Isos ne osaa olla fyysisiä. Ja oot sä edes treenannut kunnolla, sä et meinaa pyörtyä noiden settien välissä. Jesus Christ. Viikon varmaan treeni. Check. Vaan kämpille syömään ja chillaamaan loppupäivä. Voilà! Venla teki tämmöstä TikTok-härkää tai nautaa tai millä nimellä tää meneekään, mutta tämäkin aivan 10/5. Maailman parhaimman tuorepuuron tekijä tuli kotiin. Niin tuli. Ja Launo. Ai. Heippa! Me jäätiin Launo tänne. Venla menee siis käymään Kuopiossa, silloin sen seuran kevätnäytökset, niin se ei itse siis tanssi tai mitään, mutta sinne menee hänen valmennettavat, vetää siellä ilmeisesti show, niin hän menee sinne ja siellä on myös hänen kyytinsä jo odottaa, tai siis auto. Mut nyt mä menen editoimaan tämän videon ja mä menen chillaamaan tuon sohvalle, ehkä keitän kofeiinitonta kahvia ja katon jotain kivaa sarjaa. Kiitos kun seurasit ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!